Usein kysytyt kysymykset. Me olemme kulttuuria ohjelmahaku 2.9.2024-31.8.2025. Kuka voi hakea? Hakijana voivat olla yhdistykset, säätiöt, yksityishenkilöt, työryhmät, julkinen toimija ja yritykset voittoa tavoittelemattomaan toimintaan. Miten kohdeavustusta haetaan? Kohdeavustusta haetaan Rimbert-järjestelmän kautta. Mihin kohdeavustusta voi saada? Kohdeavustuksen saajan tulee kuvata seuraavat asiat. Mikä on ohjelman sisältö ja aihe? Mikä on ohjelman uutuusarvo? Miten ohjelma edistää osallisuutta tai yhteisöllisyyttä? Miten ohjelmassa on huomioitu saavutettavuus? Kuinka ohjelmasta viestitään kohdeyleisölle? Mikä on ohjelman eurooppalainen ulottuvuus? Kuka päättää kohdeavustuksen saajat? Kohdeavustushakemukset arvioi Oulun kulttuurisäätiön nimetty työryhmä. Oulun kulttuurisäätiö pyytää ulkopuoliselta asiantuntijalta arviointiapua erityisesti ruotsinkielisten ja saamelaistaiteilijoiden hakemusten osalta. Avustuksen saajista päättää ohjelmajohtaja yhteisöpäällikön esityksestä. Voiko avustusta hakea useamman kerran? Sama hakija voi hakea samalla tai eri hakemuksella useammalla hakukierroksella. Voinko lähettää monta hakemusta? Voit jättää monta hakemusta ohjelmahakuun. Jokainen hakemus arvioidaan erikseen ohjelmahaun kriteereillä. Otathan huomioon, että sinun on pystyttävä myös toteuttamaan kaikki ehdotuksesi. Kannustamme miettimään itse, mikä on se erityinen kulttuuripääkaupunkivuoden sisältö, jolla haluat hakeutua osaksi kulttuuriohjelmaa. Mihin kohdeavustusta voi käyttää? Kohdeavustus on tarkoitettu kaikkiin kuluihin, mitä ohjelmasisällön toteuttamisessa syntyy. Paljonko avustusta jaetaan? Oulun kulttuurisäätiö jakaa ohjelmahaun kautta yhteensä 1 000 000 euroa. Jaettaviin kohdeavustuksiin lukeutuu Svenska Kulturfondenilta saatu avustus ruotsinkielisen ohjelman edistämiseen ja Suomen kulttuurirahastolta saatu avustus saamelaistaiteilijoille. Jokaisella hakukierroksella koko summasta jaetaan noin 1/3. Olemme jo saaneet Oulun kulttuurisäätiöltä rahoitusta projektillemme. Voimmeko silti hakea Me olemme kulttuuria kohdeavustusta? Voitte hakea kohdeavustusta, mutta etusijalla ovat hakijat, jotka eivät ole saaneet rahoitusta Oulun kulttuurisäätiöltä vielä. Voiko alaikäinen ehdottaa ohjelmaa tai hakea kohdeavustusta? Ohjelmaehdotuksen ja kohdeavustushakemuksen voi tehdä alaikäinen, mutta yhteyshenkilöksi ja samalla myös toiminnan vastuuhenkilöksi on nimettävä täysi-ikäinen henkilö. Mitä tarkoittaa sosiaalinen ja ekologinen kestävyys? Sosiaalisella kestävyydellä tarkoitetaan esimerkiksi sitä, että kaikenlaiset ihmiset voivat osallistua toimintaan ilman pelkoa syrjinnästä. Ekologisella kestävyydellä tarkoitetaan esimerkiksi sitä, että tapahtumien järjestämisessä kuormitetaan ympäristöä mahdollisimman vähän. Kaikkien Oulu 2026 tapahtumien tulee noudattaa ympäristöystävällisen tapahtuman järjestämisen ohjeistuksia ja turvallisemman tilan periaatteita.